tervetta. Sain kommentin heti tähän Jim Gilbangiin liittyen, että kuinka tehdään tämä korealainen lammashattu, joka esiintyy tuossa kuvassa. Niin ajattelin nyt sitten näyttää, kuinka se tehdään. Siinä tarvittais oikeastaan semmonen pikkulainen, melko kapea ja pikkulainen pyyhe. Mutta mulla ei nyt oo semmoista kotona. Tai siis täällä tuo pyyhe, mikä tuossa kuvassa on, niin on sieltä kylpylältä. Mä en ajattelin näyttää sen sillä huivilla. Toivottavasti se tulee idea kuitenkin selville. Tässä on tämä huivi näin. Niin, jotta mä saisin tästä semmosen pitkulaisen, niin mä nyt ensin laitan tän puoliksi. Elikkä tän mallinen pyyhe pitäis oikeastaan olla. Ei sen tarvitse olla, että näin pitkä tää on. Tää on aika pitkä. Sitten taitetaan tää huivi 3 osaan. Eli ensin näin, 1. Ja sitten taitetaan tämä toinen osa tästä piiloon, 2. Eli nyt se on tämmönen tosi pikkulainen. Sen jälkeen tämä on siis tosi helppo tehdä. Täältä päädystä lähdetään kierittämään tällain tänne sisälle päin. Näin. Sitten toisella päästä sama homma. Yritetään saada sillä tavalla, että olisi suhteellisen niin kuin molemmissa päissä olisi suunnilleen saman verran tätä käännetty tällain sisälle. Sitten kun se on sopiva, niin avataan täältä. Tää mikä me ollaan taitettu tänne sisälle, niin avataan vaan tää systeemi, jolloin siitä tulee vähän niinku tämmönen hattu. Sitten laitetaan vaan tää. Kato tuossa. Tähän tuli nyt ehkä. No ihan hyvin tää onnistu tällä huilinkin. Näin. Tämmönen. Tänne voi, tai kannattaakin, kun menee tonne kylpyyn, niin hiukset vaan laittaa tänne sisälle. Hiukset pysyy sitten, kun tonne kylpylään kun menee, niin ei saisi hiukset siellä uija siellä altaassa. Vaan olisi hyvä sit laittaa ne kiinni jotenkin. Tai sitten tämmöisen huivin sisälle. Näin. Tadaa! Helppo homma. Ja tätä kutsutaan lammaspähinneeksi, koska tää näyttää ehkä vähän lampalta. Näin. Yeah. Näin helppo homma. Okei, yrittäkää sitä kotona. Se on helppoa. Kaivakaa pyyhe kaapista ja laittakaa saunaan ensi kerralla tämmönen korealaispyllinen päihine. Yes, okei. Palaillaan. Moikka!